Päivän teoria oli siis, mistä tiedän, mitä ajatuksia kuunnella. Eli niin kuin mä aiemmin sanoin, me koetaan vaan oma ajattelumme, mikä tarkoittaa sitä, että niin kuin, me ei koeta maailmaa silleen suoraan. Edes se, mitä sä näet, ei tuu sulle niin kuin silleen, että boom, sä näkisit niin kuin jonkun ikkunan läpi asioita. Tai että niin kuin joku kamera taltioisi asioita. Jos kohtaisi sanoa, että ihan kameratkaan taltioi niin kuin juuri sellaisena, varsinkin nämä nykyiset iPhone- tai muut puhelinkamerat, niin eihän nekään näytä sulle sitä maailmaa sellaisena kuin se on. Vaan tästä on hyvä esimerkki. Ehkä sullekin on joskus käynyt se, tai aivan varmasti on käynyt se, että sä meet johonkin huoneeseen tai kävelet jossakin ja yhtäkkiä sä katsot, että oho, itsellä on käynyt joskus juuri sitä, että menin johonkin tilaa ja sitten mä sanoin, että oho, tuolla joku tyyppi seisoo. Sitten mä katson uudestaan, niin se onkin naulakko. Tai just kävelee enää joku puska, ja sitten mä sanon, oho, onko toi peura? No ei, kun se on puska. Ja se ei johdu vaan siitä, että mulla on huono näkö, vaan itse asiassa se, mitä sä koet näkeväs, ei ole niin kuin sun aivojen sulle luoma kuva, joka pohjautuu tavallaan siihen, mitä sun ulkopuolella tapahtuu, mutta että aivot ei esimerkiksi, niin kun se olisi hirveän raskasta aivoille näyttää se kaikki data siellä koko ajan samanlaisena, niin itse asiassa esimerkiksi nyt, kun mulle ei tässä hirveästi muutu ympäristössä, kun mä tavallaan olen tilassa, missä on paljon staattisia elementtejä, niin ne mun aivot ei tavallaan niin kuin uudelleen prosessoi sitä, että mitä tässä on, vaan ne prosessoi vaan sen, minkä ne olettaa muuttuneen. Ja se usein se, niin kuin, se on vähän sellaista niin kuin arvausta, että mitä se tekee, että se niin kuin yrittää, aivot yrittää niin kuin vaan arvata nopeasti, että okei, tuossa on maisema, no toi on varmaan peura, ja sitten se äkkiä ottaa peurakuvan siihen sun aivoihin, ja sitten se, tai niin kuin, mielessä näet sen peuran, ja sitten aivot korjaat, oh shit, ei se ollutkaan peura, se vaihtaa sen puskaksi. Ja se tuntuu tosi hassulta ajatella, että mä oikeasti vähän niin kuin olen semmoisessa vähän niin kuin virtuaalitodellisuudessa, tälläkin hetkellä, koska mun aivot ei näytä mulle edes maailmaa sellaisena kuin se on. Ja sama pätee myös ääneen, että sä voit kuulla jonkun, tai että siitä on paljon niin kuin ihan tutkittuja kokeita, ja myös se niin kuin ihmisten varmaan omia arkielämänkin kokemuksia, jos sä oot ihan varma, että sä kuulit toisen sanovan jotain, ja se on sanonut, että en todellakaan sanonut, tai kuulet jonkun äänen, ja se ei ollut se ääni, koska sun aivot taas niin kuin tavallaan simuloi sulle sen äänen, loi siellä sun omassa aivojen pääsisessä virtuaalitodellisuudessa sen äänen. Eli sä todellakin, tämä mitä sä tietoisesti koet, niin sä koet sun omien aivojen tulkinnan kaikesta siitä. Ja mä oon nyt aikaisemmin puhunut tässä näistä mielentiloista, jotka menee omalla sumeen logiikallaan. Ja mä oon maininnut sen, että joskus kun sun elämässä voi olla asioita, jotka yhdessä hetkessä vaan ärsyttää niin paljon, vaikka joku toisen ihmisen toiminta. Sä oot vaan silleen, että ihan toi on niin ärsyttävää, tekis mieli kuristaa toi ja whatever. Ja se tuntuu sillä hetkellä tosi todelta, että todellakin mä olen nyt niin ärtynyt, koska toi toinen ihminen toimii näin. Ja sit meillä voi olla se toinen hetki, jossa sitten me ollaan paremmassa fiiliksessä tai me ei niin kuin vaan välitetä. Meillä on huomio jossain muualla ja se sama käytös. Toinen tekee täsmälleen samat asiat kuin mitä se on tehnyt ennenkin. Ja yhtäkkiä sä et välitä. Tai sitten sä oot siellä, sun vähän huvittaa se. Sä oot siellä, no joo, se on taas nälkäinen tai jotain. Ja pointtihan on se, että jos se käytös aiheuttaisi, jos se toisen käytös pakottaisi sut kokee tätä tunnetta, niin silloin sä automaattisesti niin kuin sen pitäisi tehdä se joka kerta. Niin kuin mä sanoin aiemmin, että jos mä lyön vasaralla itteeni päähän, niin todennäköisesti se sattuu ihan joka kerta. Mutta että se, että jonkun toisen tietynlainen käytös joskus ärsyttää, joskus ei. Ja se, että ärsyttääkö se vai ei, niin se ei siis riipu sen toisesta ihmisestä, vaan se riippuu sitä mun omalla sumella logiikalla vaihtuvasta mielentilasta. Eli siitä, että välillä mulla on huono fiilis, niin kuin semmoinen, että mä jotenkin kaikki tuntuu vähän ärsyttävältä ja ahdistavalta. Sitten välillä mulla voi olla niin kuin tosi semmoinen levollinen ja rauhallinen fiilis. Semmoinen fiilis, että ei tässä nyt ole mitään ihmeellistä. Ei mikään semmoinen niin kuin yli, semmoinen, oh my god, kaikki on ihanaa. Mutta vaan semmoinen, niin kuin, no, kaikki on ihan ok. Ja nyt se vitsi on se, että silloin kun sulla on se fiilis, että no, kaikki on ihan ok. Ei tässä mitään, ei midis. Niin se on itse asiassa vähän niin kuin se meidän perustila. Silloin meidän aivot tavallaan on siinä mielessä parhaimmillaan, että
ne pystyy kaikkein parhaiten niin kuin näkemään pisimmälle tulevaisuuteen. Se itse asiassa sillä hetkellä myös pystyt näkemään niin kuin laajimmalle. Että jos sä katsot eteenpäin, niin sun näkökenttä on kaikkein laajimmillaan silloin, kun sulla on semmoinen rento, rauhallinen, perushyvä fiilis. Ja sillä hetkellä sä pystyt myös parhaiten arvioimaan, että mikä asia on hyvä, mikä asia on huono. Kun sä pystyt näkemään sinne tulevaisuuteen, sä pystyt näkemään vaihtoehtoisia tulevaisuuksia. Kun taas silloin, jos sä oot ahdistunut, stressaantunut, peloissas, tai jopa ylikierroksilla, jos sä oot semmoinen niin tosi yliinnoissas tai tosi kiihottunut, tai jotenkin niin kuin, silleen, kierrokset on korkealla tai kierrokset on tosi matalalla, niin kuin silleen apaattisena, niin silloin esimerkiksi, jos sä yrität katsoa tulevaisuuteen, voi olla, että sä et edes näe tulevaisuuteen, että sä näet vaan tämän, niin kuin se on, niin oikein sun päässä voi olla, tai itsellä ainakin on tullut sille, että mä niin näen, että ei ole tulevaisuutta, on vaan musta aukko. Tai jotenkin vaan mustaa. Tai sitten voi olla se, että sä näet vaan, niin kuin, jos sä oot kauhean kiihottunut, niin sä et niin kuin, tavallaan pysty jostain toisesta tyypistä, niin sä et niin kuin, tavallaan näe mitään sen ulkopuolelta. Ja se, että jos sä oot siellä alhaisessa mielentilassa, tai jos sä oot tosi niin kuin, silleen, taistele- ja pakenefiiliksellä, silleen, että sulla on niin kuin, silleen, nyt tapellaan, tai silleen näin, niin silloin sä esimerkiksi, sulla on vahvempi kokemus siitä, että nämä mun omat ajatukset on totta, ja mä oon oikeassa, ja ton toisen ajatukset on väärässä. Ne on väärin, ja se on väärässä. Ja sit taas, jos sä yhtäkkiä taas mielentila rauhoittuis, ja sä olisit levollisempi ja vapaampi, niin sit sä taisit, no, tavallaan me ollaan molemmat oikeassa omalla tavallamme. Me vaan katsotaan tätä asiaa tosi eri tavalla. Ja nyt niin kuin ehkä olennaisinta, kun alkaa nähdä ja oivaltaa, että hei, joka hetki mä koen mun oman ajatteluni, ja jopa mitä mä kuulen, mitä mä näen, sekin on vaan mun aivojen niin kuin luoma virtuaalitodellisuus. Ja sit kun sä alat näkee, että hetkinen, silloin kun mä oon siellä alhaisessa mielentilassa, joka voi olla siis toisaalta niin kuin just se, että sulla on paska fiilis, mutta joskus voi olla se, että sä vaan käyt niin, kuin niin ylikierroksilla ja oot silleen niin överinnoissa, ei, tää on maailman paras idea, mitä voi tapahtua ADHD-ihmisille, niin kummaskin tilassa sun aivot alkaa niin kuin vääristää. Niin kuin aivot alkaa niin kuin kapenee se, että mitä, että susta alkaa tuntua asiat enemmän tosi todelta. Susta alkaa tuntua enemmän siltä, että ei, en mä koe vaan omaa ajatteluani ja tässä aivojen simulaatiota, vaan sä koet, että ei, kyllä tää on nyt totta, toi ihminen ärsyttää mua, tai mun on pakko saada toi asia, mitä mä nyt yhtäkkiä tässä silleen maniahengissä niin kuin haluun ehdottomasti. Mun on pakko mennä nyt tekemään toi juttu, mun on pakko mennä sanoa tää asia. Kun taas sitten, että jos sun mieli rauhoittuis, sä pääsit siihen levolliseen tilaan, niin siinä kohtaa sä alat näkee, että no, nämä on vaan ajatuksia, ei mun oikeastaan pakko tehdä yhtään mitään. Toi, mun ei ole pakko ostaa tuota tavaraa, eihän mä edes tarvitse sitä. Mitä se hyödyttää, että mä käyn nyt sanoa tuosta, tulee vaan niin kuin iso riita ja ei se, kun se ei johda mihinkään. Se toinen ei muutu, mä en muutu, mikä ei muutu tässä sillä, että mä käyn sanoa, että mun pitää tehdä jotain käytännön muutoksia, jotka muuttaa. Ja sitten myös se, että sit kun on se, jos sulla on alhaisessa mielentilassa, alkaa tulla niitä ikäviä ajatuksia, niin kuin mulle tulee pahimmillaan, että tapa itses, tai mä haluan kuolla, tai mä haluan lakata olemasta. Niin sit kun, koska tuntuu vaikka, että taloudellinen tulevaisuus on niin epävarma, ja, tai en mä tiedä, siis mä oon alhaisessa mielentilassa, ja sit mä keksin siellä, aivot keksii kaikki tyhmiä juttuja. Mut sit kun se mieli rauhoittuu, niin sitten mä oon taas silleen, että no niin. Nyt muistinkin taas asioita, että ai niin, sitä rahakin oli tulossa ja ehkä mun ei nyt tämän asian takia tarvitse alkaa itteeni kannata lopettaa tai lopettaa elämistä, koska tämä oli niin pieni asia ja se ei itse asiassa ollut edes ongelma. Niin siinä mä tavallaan nykyään paljon nopeammin, kun mulla alkaa tulla sellaisia tosi vahvoja ajatuksia, omat ajatukset alkaa tuntua tosi todelta. Alkaa joku juttu tuntua tosi asia on näin. Ja sitten siihen liittyy joku vahva fiilis. Niin kyllä mä aika nopeasti mulla tulee sitten juolahtaa mieleen, että hetkinen. Tämähän kertoo, olenkohan mä nyt sitten tässä niin sanotusti alhaisessa mielentilassa. Onko mä nyt jotenkin ahdistunut, stressaantunut, taistele ja pakene fiiliksessä. Tai joskus siinä jähmetyn tilassa, missä mä oon siellä, että tästä ei tule mitään. Vai onko mä nyt vähän ylikierroksilla, siellä vähän pikkasen, ei nyt maniaa, mutta vähän sellainen, niin kuin, joo. Ja kun mä tajun sen, niin ne ajatukset tulee edelleen mun päähän. Ne joko ikävät ajatukset tai sitten semmoiset vähän hullut ajatukset. Mutta sitten se ero on vaan se, että sitten mä oon että jaha, no niin, nyt mä oon tässä tilassa. Nyt mulla tulee näitä ajatuksia. Ehkä en nyt
niin kuin otan näitä niin vakavasti. En lähde nyt paisuttelee niitä, en lähde seuraa niitä. Ehkä mä vaan venailen, että jos tämä nyt menisi kohta ohi, koska sehän menee aina ohi. Koska meidän elimistölle optimaalisin tila, niin kuin toipua ja levätä tila, on se, että se palautua ja levätä tila, on se, se tila, missä on se fiilis, että no ei tässä nyt mitään, ei miliksi. Tämä on ihan tämmöinen neutraali tila, ihan ok. Niin sitten meidän aivot kyllä yrittää palauttaa meidät tavalla tai toiseen siihen, heti kun me tavallaan, tai lähes heti kun me annetaan sille tilaisuus. Niin tällä mä yritän nyt vähän saada sua niin kuin näkee se, että niin, mitä vahvempi tunnetila sulla on päällä, niin sitä vähemmän sä voit tavallaan luottaa sun aivojen tulkintaan ulkopuolista maailmasta, muiden motiiveista, siitä, että mitä niin kuin, toimintaehdotuksista ja sitä niin kuin, ja sitten mitä niin kuin levollisempi ja rauhallisempi fiilis on, niin sitten sä voit niin kuin enemmän ehkä luottaa siihen, että mitä niin kuin, tai niin kuin vähän enemmän uskoa ehkä siihen, että no joo, ehkä tässä, ehkä mulla ei tosiaan olekaan mitään, ehkä tässä hetkessä kaikki on hyvin. Ehkä tähän on eri vaihtoehtoja, ehkä mä en vaan vielä tiedä, mikä se oikea ratkaisu on, mutta kyllä se varmaan kohta tulee. Ja sitten vielä ehkä lisäys siihen, että toki on, niin kuin, että sitten ne ajatukset, että jos sä oot siellä alas mielentilassa ja sulla juolahtaa mieleen, että mua ahdistaa, niin ne on totta, koska se on sun, se kun sä ajattelet, että sua ahdistaa, niin silloin se on myös ahdistaa. Eli myös se on hyvä havaita, että ne tunteet on totta. Ja vaikka sitten ne meidän omat aivojen selitykset tunteille ei ole totta. Ja tämä on ehkä enemmän vielä tärkeää, kun me puhutaan toisille ihmisille, että sä näet, että joku on hysteerinen tai surullinen. Niin se on totta, se on surullinen. Mutta se, että miksi se sanoo olevansa surullinen tai mitä se ajattelee, että se surullisuus tarkoittaa, tai vihanen. Joku toinen on vihanen, niin sitten sille voi sanoa, että no joo, mä näen, että sä oot tosi vihanen, mä näen, että sua vituttaa tosi paljon. Jos mä ajattelisin ja ymmärrän, että tuossa tilassa, kun sä oot noin vihanen, niin sitten ajattelet maailmasta näin. Ajattelet, että äiti on tyhmä tai mitä vaan. Mutta että, no, sä saat olla vihanen, ei se haittaa, se menee kohta ohi. Ja sitä kautta sitten tavallaan myös me validioidaan se tunne, me sanotaan, kiinnitään se toisen huomio siihen omaan tunteeseen sen sijaan, että niihin selityksiin, omiin selityksiin siitä, että miksi hän on nyt vihainen ja mitä tässä vihaisuuden tilassa esimerkiksi kannattaa tehdä. Mutta joo, mä toivon, että nämä ajatukset nyt saisit vähän huomaamaan tai sun alitajunnan ja tiedostamattoman mielen vähän useammin sanoa sulle, että hei, hetkinen, nyt mähän olen tosi ahdistunut tai stressaantunut tai peloissani tai huolissani tai niin kuin, että mulla on niin kuin kireä jännittynyt tunne tässä kropassa tai sitten semmoinen niin kuin ylienerginen tunne tässä kropassa. Että, ehkä mun kannattaa, ehkä mä en nyt ihan saman tien tee näitä asioita, mitä mun mieleen tulee. Että ehkä mä käyn vaikka kirjoittamaan ne itselleni muistiin, että voi sitten myöhemmin, kun se olo on se levollinen, vakaa ja rauhallinen, niin sitten mä voin mennä katsoa, että oliko tämä nyt hyvä idea vai ei. Ja mä veikkaan, että aika usein se vastaus, että ei ollut hyvä idea. Mutta jes, tässä oli tämä päivän teoria. Nyt mä katson, että onko kukaan kommentoinut mitään. Voitte te kommentoida, sehän se liven idea on, että ihmiset voi jopa kommentoida. Huomenta Seppo. Ja tosiaan nyt siellä kutri.net voi laittaa mulle kysymyksiä. Ja tänään mä olen sitten yhdeltä Yle Areenasta löytyy se Yle AI-demo, semmoinen striimi. Niin siellä mä oon sitten puhumassa tästä mun Assari-tekoälybotista, joka on helpottanut mun elämää moni eri tavoin. Mutta ei muuta kuin huomiseen, silloin uusi aihe. Moikka!